Meikkivoiteen valinnassa sen oikean värin löytämisen lisäksi on tärkeää myös löytää oikea meikkivoide sille omalle ihotyypille. Ja meillä LR:llä on 4 eri meikkivoidetta, joista varmasti löytää jokaiselle iholle oman meikkivoiteen. Colorsin Oil Free meikkivoide on öljytön ja se sopii rasvoittuvalle iholle hyvin päivämeikkiin, sillä se on läpikuultava ja kevyt. Colorsin peittävämpi Cream Makeup sopii sitten taas juhlameikkiin, sekaiholle ja kuivemmalle iholle. Deluxen Miracle Foundation on kevyt, kosteuttava, siinä on suojakerroin 20 ja se on monen aikuisen naisen lempimeikkivoide. Ja peittävämpi meikkivoide Deluxelta Always Perfect Compact Foundation sopii sitten taas juhlaan, kun on rasvottuvampi iho tai sekaiho. Mutta sitten jos meikkivoide ei tunnukaan siltä omimmalta vaihtoehdolta, vaan haluaisi jotain kevyempää, niin kannattaa valita PP-voide. Se on tosi kevyt, se sulautuu ihoon hyvin ja se tasapainottaa sitä oman ihon sävyä. Samalla se kosteuttaa ja kirkastaa ihoa ja siinä on suojakerroin 15. Paras tapa valita se oikea meikkivoidesävy on kokeilla just sitä tänne poskelle, kaulalle, koska kaikista tärkeintä on, että se kasvot, kaula ja dekoltee on samansävyiset. Ja sitten kun se oikea sävy on löydetty, niin meikkivoide kannattaa aloittaa levittämään aina kasvojen keskeltä ja sitten häivyttää reunoille, ettei sinne jää meikkivoiden rajoja. Ja kaikkein luonnollisimman lopputuloksen saa, kun meikkivoidetta levitetään meikkivoidesiveltimellä. Nyt sä voit katsoa ylöspäin. Meikkivoidetta voi laittaa ihan tonne ripsirajaan asti, eli silloin saadaan peitettyä sieltä jo se vähän punertava tai tummuva alaluomi. Ja nyt kun meikkivoide on laitettu, niin seuraavaksi päästäänkin korostuksiin ja varjostuksiin.